Ebe. Mitä kuuluu? Hei, kerro mulle jotain. Hei, mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Mitä kuuluu? Kerro jotain. Mitä kuuluu? Miksi olet niin ainutlaatuinen? Miksi olet niin erityislaatuinen? En osaa vastata, mutta tiedän kuka osaa. Odota hetki. Olemme kaikki ainutlaatuisesti luotu Jumalan kuvaksi, luojamme kuvaksi, joka täydellisesti suunnitteli meidät kaltaisekseen. Silti hänellä on syvä, sanoin kuvaamaton, läheinen ja ehdoton rakkaus jokaista lastaan kohtaan, joka todella kuuluu hänelle koko sydämestään. Saamme kokea tämän kauniin suhteen syvyydet, joita meillä kaikilla on eri uskon ja kunnian tasoilla. Joten kyllä, olemme kaikki yhtä hänessä kätkettynä häneen, ja hän on se, kuka hän sanoo olevansa. Hän on se suuri minä olen, parantaja, vapauttaja ja huolenpitäjä kaikille, jotka ottavat vastaan armon ilmestyksen ja vastaanottavat ilmaisen armon lahjan. Mutta me olemme myös, kuten apostolien ja opetuslasten kautta on kirjoitettu, jokainen suunniteltu niin ainutlaatuisiksi, ymmärrättekö omalla tavallamme sellaisina kuin Jumala meidät loi. Ja se on kaunista, koska ennen Kristusta olimme sama henkilö, ja ainoa ero nyt on, että elävä sana istuu sydämemme valtaistuimella, joten hän on mestari, hän on Herra. Otimme vastaan ja uskoimme Johanneksen 6. lukuun, synnyimme uudesti ja nyt leijumme taivaallisissa paikoissa, taistellen pysyäksemme Jumalan tieltä, ollen hiljaa ja tuntien, kuka hän on siinä kauniissa suunnitelmassa, jonka hän meille teki. Voi pojat, kiitos Herra, kiitos siitä, vau.